Oikein, oikein hyvää päivää ihmiset. Tänään on ihan mukavaa kerrottavaa. Nimittäin monet ihmiset on ottanut herneen nenään tai useitakin herneitä. Mä oon aina tyytyväinen, jos mun klipit herättää tunteita, intohimoja, keljutusta. Mutta myös myönteisiä tunteita, joskus sekin on mahdollista. Mähän edellisellä klipillä vähän kerroin Ilta-Sanomien uutisesta. Siinä oli tilastoja Suomen kunnista ajalta 2008–2023. Näiden tilastojen mukaanhan Savitaipaleellakin oli asuntojen hinnoista lähtenyt arvosta pois. Melkein 50%, oliko 47%, samana aikana asukasluku on pienentynyt 20%. Mä sain 26 nimimerkillistä kommenttia. Niitähän mä en tietenkään julkaise. Kaikkia svitti ensimmäisiä sanoja enempää lukeakkaan, mutta yhteistä niille oli se, että nyt löin kirveeni kiveen. No, mä oon lyönyt kirveeni kiveen monta kertaa, lähes viikoittain. Ei siinä mitään. Hyvä, että vähän hämmennystä syntyy. Mut on haukuttu maanrakoon pääasiassa sen takia, että mä mollaan eteläkarjalaisia kuntia ja niitä kuntia, missä on asuntojen hinnat laskeneet ja väestö vähenee. No mähän sanoin siinä jossain vaiheessa, että se on mun mielestä ihan hyvä, että väestö vähenee Savitaipaleellakin. Tämä ihmisperäinen kuormitus vähenee. Ei siinä mitään. Ei tämä kunta mihinkään kartalta häviä. Mutta sen sijaan mulle aiheuttaa pahaa mieltä se, että ihmisten tärkeimmästä omaisuudesta, eli kiinteistö- asunto-omaisuudesta on häipynyt niin paljon, että ne tuskin enää täyttää minkäänlaisia vakuusarvojakaan. Ja suuressa maailmassa pankit alkaisi aika herkästi realisoimaan näitä loppuja minimoidakseen tappioita. Tämä tilannehan on aika hirveä suoraan sanottuna. Mutta se, minkä takia mä tämän klipin vielä tähän päälle tein, on se, että nämä tappisilmäiset ihmiset, jotka kritisoi ikään kuin minua, että mä esittelen näitä Ilta-Sanomien uutisia, niin he haluaa lakasta nämä ongelmat maton alle. He ei halua edes keskustelua tästä kehityksestä, mitä Suomessa tapahtuu tällä hetkellä. Ajatelkaa, siis halutaan yksinkertaisesti nähdä myönteisessä valossa kaikki kunnan kannalta surkea kehitys. No, se on tietysti tietynlainen selviytymiskeino sekin, että nähdään huonossa kehityksessä hyvää, mutta ei se mitenkään niin kuin auta korjaamaan tilannetta, mikä on syntynyt. Ja mitä tulee näille nimimerkillä kirjoittaville, niin siellä oli paljon ala-arvosta tekstiä. Mä oon yllättynyt. Muutama oli nimimerkillinen. Niitä on kai mä oon jo yhden tai kaksi julkaissutkin. Mutta tääkin kertoo siitä, että tulee valtava tulva kommentteja, mutta sitten ei kehdata laittaa siihen omaa nimeä alle, vaan käytetään ala-arvosta artikulointia sen sijaan. No, se kertoo mulle paljon. Yhtä kaikki, silloin klippi on onnistunut, kun se
herättää tommosia tunteita. Mä olin aamulla kuvaamassa kurkia ja oli jo lähdössä pois, niin silloin näin kurkia ja pääsin suht lähellekin hiippailemaan. Arkojahan ne näin muuttoaikaan ovat. Syksy on tullut, täälläkin on, missä nyt käpöttelen, niin lehdet tulossa puusta pois. Mutta hyvää päivää teille kaikille ihmisille.